taju miksi ihmisjengi pistää suone ja miksi on levinnyt tänne rauhassa Suomeen. En äly mitä järki siinä oikein on. En taju miksi ihmisjengi pistää suone ja miksi on levinnyt tänne rauhassa Suomeen. En äly mitä järki siinä oikein on. Vois vaan kuulla depadella, eikä olla vähän aikaa, ei siinä oo tantekaan varsinkaan kun jengi vaan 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 daja, mutta ette varmaan kukaan daja daja, mutta ette varmaan kukaan daja, mutta ette varmaan kukaan muu.